Peliko! Yes, mennään. Mä menen ihan tuonne alas. Olen niin läski. Osuva! Aleksei ei osunut vai? No ei sit. Selvä. En sano. Tai sun täytyy sanoa peli ensin. Sit mä voin sanoa. Pari kulaa näytti menevän ihan kohti, mutta siinä oli kyllä kuuseoksa edes. Ne jäi vissiin siihen sit. Menee ihan persoosa. Okei. Okay. Sun täytyy laskea ääneen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Osuma! Vittu osuma! Se tippus! Osuma! Ei sitä kuule, kun toinen ampuu saa malkato. Sitten ei oo ihan varma. Koppe vitisi yhden semmosen tauon. Tauon mä kuuntelin. Sit niinku... Sitten sen jälkeen, kun se rupesi ampua uudelleen, niin sitä ei rupesi huutaa uudelleen osumaan. Se meni just silleen. Sitä ei kuule, mä tiedän kokemuksesta näin niin kuin koneenkin värillä pelalleen. No, nyt ollaan molemmat nauhoittomia. Äijä sanoi mun varoa, mutta vittu en mä uskonut. Koppe vissi kuuli sen, että mä tipuin, niin se tajus reagoida. Ai ai. 1, 2, 3. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Nauhoitun. Nyt mennään. Kaks pois. Joo. Kolmas pois. Joo. Joo, mä osuisin siihen kanssa. Vitosen edes on yksi, vitosen edes on yksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, kuusi, seitsemän, yhdeksän, kymmenen. Nauhoitun. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Nauhoitun. Nauhoitun! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Siellä naamioperkkobunkkeri oli sit meidän omi. Tällä hetkellä omi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Nauhoitan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Nauhoitan. Nauhoitan. Okei. Okay.
Vihonmentä vielä. Ei nyt entä. Menkää osa ympäri, osa ympäri. Osumat! Mä arvasin ton. Se oli nauha tuolla jäljellä. Tuolla oli nauha. Se on nauha. Se on meidän omi. Se on nauha. Osuma. Sulla on nauha hihas vielä. Kumman puolella sä olet? Ei ollut nauha. Ei ollutkaan nauha. Näit väärin. Mä katsoin tuolla sun rintataskuraa. Ai niin, mun pitäis olla nauhallinen muuten. Mä oon nauhallinen. Totta. Sinun ei nauha tullut. Se nyt kun on, tässä on meva, meva. Sori Aleksi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhallinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhallinen. Nauhallinen! Tää menikin jännäksi. Kääntykö tää ennen yhtä? Käänty. Osuma! Nauhallinen! Oi vittu. Nyyrää on kasit. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, nauhallinen vielä. Joo, siellä oli siellä 16 kopille, oli yksi. Mä kierrän tuolta vähän alempaa. Täällä on edelleen nauhallisia, mennä vaan. Oi vittu, mitä nyt? Noin. Ah, sori. Siinä nurkalla on yksi. Se perääntyi sinne kauemmas. Joo, täällä nurkalla on yksi vielä. Missä? Joo, joo, ja täällä nurkalla, 14 nurkalla yksi kans. Tulkaa nostaa vaan. Ai sä tiput, no perkele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. No on line edelleen. Joo, siinä oli yksi, mutta emppu sai se, emppu sai se. Emppu sai se. Siinä on suojan takaa yksi, tippus sekin. Joo. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Joku on. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Nauhallinen. Nauhallinen, nauhallinen! Nauhallinen! Yksi, kaksi, kolme, neljä.